Nimi on Pietarve Henri ja numero on 76. Puolustuksen linjassa. Eikä siinä. Säkin tämä peli rakentaa tai katsoa, että juoksupeli vastustaa kuli. 2 välivuotta ollut välissä. Tää nyt lähtee 8. kausi. No ehkä normaalia hiljaisempi. En ole muutenkaan mikään äänekäs kaveri, mutta ehkä se on henkistä valmistautumista, että keskittyy vähän kovemmin. No, ylipäätään joukkueen urheilu on aina ollut se mun juttu, että ei ole yksilötasolla sillä urheilu kiinnostunut. Joukkueeseen kuuluminen ja tässä varsinkin voimaharjoitteluhan se on iso osa. Se on hieno homma ja sitten pääsee vähän tuolla kentällä purkamaan. No, mä oikein itsekään tiedä. Sun viime syksyllä kun aloitin koulun Vantaalla, niin silloin oli tarkoitus mennä näyttämään naamaa pääkaupunkiseudun vaahteraliigaporukoihin. Mutta Oulusta oli sitten semmoinen kuin Jukka Vesikko ollut tänne yhteydessä. Ja Jukka laittoi joukkojohtajan numeron ja ilmoitti vaan, että kannattaa soittaa. Ja soitin sinne ja päästiin sitten. Saatiin sopimus aikaiseksi ja täällä ollut. No on tähän ollut kyllä hieno tulla, että joukkueessa on kyllä kova henki ja selkeästi lähdetään hakemaan seuraavaa mestaruutta. Että hyvältä tuntuu, että päässyt mukaan. No, tällä hetkellä se on ollut vaikeaa joukkueen mukana kerran ja maksi 2 viikkoa. Muuten tulee sitten 4 punttia ja siihen päälle jotain muuta sulkapalloa, pickleballia ja tämmöistä. Lempipelaaja. No eiköhän se ole tuo Aaron Donald NFL:stä. Sehän on nyt täys monsteri siinä linjan keskellä. Voittoja. Voittoja. Toivottavasti sormus sitten kesän jälkeen. Niitä on monta, mutta varmaan enemmän death metallin, black metallin suuntaan menee. Kaikennäköistä power metallia. No, Children of Bodom ei ole enää olemassa. 2019 lopettanut. Kana ja riisi. Se saattaa olla joku... No jäätelö on aralle. Ja suklaa. Jaa. Varmaan lapsuista tuttu He-Man. Kyllä. En välttämättä ihan kaikkien riippuu paljon porukkaa salilla, mutta kun sinne nopeasti muotoutuu nuo tutut kasvot. Sieltä sitten löytyy myös treenikavereita ja niin edespäin. Sitten aletaan suunnittelemaan yhdessä reenejä. Peseen.